No niin, se on. Jon Uloks. Heipä hei, minun nimeni on Jon Uloks ja terve tuloa uuden videon pari. Ja tää ei oo mod video, vaan mä teen sitten Turun reisun jälkeen sitten mod video. Joo, mä olen just päässyt töistä ja joo. Mä kuuntelen musiikkia ja kuulokkeilla, koska mä teen nyt videota. Niin mä en oikein halua saada copyrightia tällä kanavalla. Joo. Menen nyt suoraan kotiin, emme mihinkään kävelylle, koska tämmönen ilma on. Se tunne, kun täytyy kävellä, niin sinnoisessa kylmässä ilmassa silmälasi kanssa. Aina kun henkäisen, niin se menee huuruun. Sökraja perun ärsyttävää. Joo. Joo. Kamala keli on.
Juu. Sormet jääty. Kun en käytäs hanskoja. Mitäs varmaan käyttää? Joo. Ärsyttävä, kun housut tippuu. Kokoon kulma.
Kyllä. Kuuntelen rock and rollia. Jaha. Snappi tuli. Ahoska. Niin hauras, niin saroilla. Päättää tunteiteni värin. Sikäni minua. Noten aina tästä tilteitä. Kuinka käsitellä? Kuinka oivaltaa? Pysäyttää tämä haurastunut mieli. Ja toivottavasti näyttää. Taas tuli snappi. Hanska. Hanskaroitu tuossa puskan oksalla. Illalla kuulemat olen vettä alas, että joo. Nastunut mieli. Joo, se on moikka. Ä-
Eikö en vielä lopetakaan. Kävellä vielä pikkusen matkaa. Vaikka avun huutosi sinun omaa koplasi. Joo. Se on sit työpäivä pulkassa. Kyllä. On sulle runo roikku. Näin. Anteeksi, Anna. Joo. Avun huutosi! Just nyt menee huonoo. Kyllä.
Kyllä. Äkkiä kotti. Ja sitten odotan, että äiti tulee ja mennä sitten Turkuun. Joo. Jos mä lopetan tämän videon tähän, se on moikkaa.